Aurinko vaan kaikille. Mä oon odottanut tätä niin kauan. Tänään me ollaan meidän Let's Play ja täällä on tää tontti, missä mä esittelen kaikki tavarat. Näitä tavaroita on niinku paljon. Muutin tän mun tyypin ja nää elukat tänne taloon, koska tää oli näistä mun mielestä halvin ja ainoa mihin mä pääsin, en oo ihan sata varma. Oi vitsi, täällä on muuten joku tällainen asukas, jolla on 3 tällaista kissaa, eikö 4? Oh my god. Mut siis joo, tässä on tää uusi kaupunki, Brindleton Bay. Tää pikkukuva tässä on tosi kiva, niin kun, täällä on siis Soopelin aukio, kaupungin kulttuurikeskus ja niin kissojen kuin koirien suosiossa. Kaupunkilaiset rakastaa lemmikkejä niin kovasti, että ovat rakentaneet niille muistomerkin keskelle kaupunkia. Sitten täällä on kalalaituri. Kalalaituri on Niemen kissa-asukkaiden suosikkipaikka, mutta myös kalastajien ja matkailijoiden suosiossa. Sitten täällä on Ruskoturkin saari. Ruskoturkin saarella lepäsi aikoinaan salaperäinen laivanhylky. Nykyään saarella sijaitsee maailmankuulu Brindletonin majakka. Mä en saa sanoa tätä kaupungin nimeä. Ja kaupungin suurin kulkurieläinpopulaatio. Moi. Viime aikoina on kuitenkin kuultu huhuja oudoista vierailijoista auringonlaskun jälkeen. What? Siis tässä voi adoptoida muuten lemmikkejä. Niin kuin, mä en tiedä. Oh my god. Sitten me siis asutaan Setterinlahdella, eli vaellusreiteistään ja komeista rannikkokiinteistöistään tunnettu Setterinlahti on oiva paikka tutkimusretkille seikkailunhaluisten koireen kanssa. Me asutaan siis täällä, ja siis niinku tää kaupunki, mutta mä näytän nyt teille ensin meidän talon, ja sitten me voitais vähän käydä tätä kaupunkia läpi, ja mä haluan aloittaa sen eläinlääkärin työn, mutta musta tuntuu, että se alkaa vasta niinku tästä seuraavassa jaksossa, tai en tiedä, pitää katsoa, tää nyt koko ajan vilkuttaa täältä. Katsotaan paljon se maksaa, jos mä laitan suoraan, että osta eläinklikkaa. Musta tuntuu, että mulla ei riitä raha sellaiseen, koska ostaa eläinklinikka. Tää maksaa sellaisen, mä voisin kyllä rakentaa mun oman eläinklinikan. Ehkä mun pitäisi rakentaa oma. Joo, rakennetaan oma, mutta ei ei vielä. Katsotaan nyt ensin, tässä on meidän talo, mutta mä niinku poistin täältä nyt niinku jo asioita, koska mä halusin enemmän rahaa. Tai tälleen, koska tää tontti maksoi niin paljon, että meillä ei oikeasti melkein yhtään rahaa. Mutta mun on pakko aika pian aloittaa se eläinlääkärin työ, koska sillä me tienataan meidän rahat. Mutta musta tuntuu siltä, että mä en nyt sisusta tätä sen kummemmin. Mä poistin täältä kaikki sängyt ja kaikki, vitsi. No ehkä me pikkasen laitetaan tänne jotain, mutta siis kun mä olisin halunnut ehkä tehdä tästä jonkun niin kuin sisustusvideo, mutta ehkä mä teen jossain vaiheessa tälle uuden kokonaan talon ja teen siitä sitten sisustusvideon, mutta vois käyttää, tai en mä tiedä, ei tää silleen, tää ei kyllä ehkä sovi tänne. No mä ainakin haluan käyttää tätä lattiaa, niin kuin mikä tässä on, mutta mä haluan käyttää sitä tän värisen, koska tää väri oli tosi kivan näköinen. Sitten täällä on tää vessa. Vois laittaa puulattia vessaan. Tää on tällainen vanhan aikana. Voisin laittaa yhden seinän mustaks. Ja sit valitaan pääväri. Ja musta tuntuu, että se päävari voisi olla sellainen vihertävä. Koska tää tyyppi tykkää vihreästä. Mutta en nyt toi ei kyllä oo. Minkä värinen tää edes on? Ehkä mä laitan 2 seinää tolla, okei, joo. Se on hyvä. Mä en nyt hirveästi halua tuhlaa rahaa. Tää keittiö saa nyt jäädä tollaseksi. Tää olkkarikin näyttää ihan hirveältä. Mä en hirveästi koskaan tykkää näistä aloitustaloista. Mä en tiedä mikä siinä on, mä en hirveästi itse tykkää näistä, mutta katsotaan. Ei kyllä hirveän hyvää sohvaa kannata ostaa, koska meidän lemmikki voi raadella sen, koska meillä on kissa, joka saattaa vähän raadella. Mä en tiedä. Tää ei kyllä. Mä en kyllä halua tuota sohvaa. Kun siis vanhemmuus, niinku päkin sohvat, nää on niinku ihanimmat mun mielestä. Joten voitais laittaa tällainen, mutta vitsi, tää on vaikeeta oikeesti. Koska mä haluan nyt näitä, täällä on nyt näitä kissojen juttuja, sitten täytyy keittiöön laittaa näille kaikki jutut ja tälleen, mutta paljon maksaa 545. Ehkä me voitais ostaa kallein. Kalleinta meidän rakkaalle kissalle. Mikä värinen tää voisi olla?
on muuten aika hyvä, että mä voin aina vaihdella sitten tätä väriä, jos mä kyllästyn johonkin väriin. Musta tuntuu, että se sopii ihan tolleen ruskeana. Tänne vois laittaa tällaista niinku beige-teemaa, ehkä. Toi pitää olla valkoinen. Mä en hirveesti kyllä haluaisin, niin mä haluaisin käyttää värejä, mutta tota... No katsotaan, ihmeiden arkku. Se tulee tohona. Eiku hei, tota mintun vihreätä joo käytetään. Joo, vaikka. Miten nää oli muuten? Nää oli näitä petejä. Meidän pakko laittaa peti kans jonnekin. Jonnekin meidän lemmikille. Hei, täällä on tällainen ihana kolo. Onkohan tää suunniteltu, tää talo just niinku tälleen, että jos jollain lemmikki. Ihanaa. Sitten totta kai me tarvitaan muuten vessaan kissan hiekkalaatikko. Otetaan näistä nyt tää halvin tällä kertaa. Laitan se tuohon nurkkaan. Sitten kiva muuten, kuinka usein tässä pitää käyttää koiraa ulkon. Sitten ehkä mä otan toisen pedin myös tänne. Tällainen minikokoinen peti, koska tota, sitten se koira kasvaa isoksi. Joo, ja kissa jää silleen ihan semi pieneksi. Voikohan se nukkua tuolla? Mä en kestä oikeesti. Sitten täällä oli tää... Laitetaan... mä en tiedä, noi saattaa noi lelut olla tuolla tota... boksissa. Pystyykö ne koirat itse ottaa niitä tuolta? Mä en tiedä. Tää on niin kivaa. Sitten on keittiö. Mut puuttuu keittiön tota ruokapöytä kokonaan. Tää seinäkin tota... onks tää niinku ton värin? Mä katsoin, että onks tää niinku... Onks tää eri väris täältä? On. Okei, laitetaan saman väriseksi tänne. Sitten kun meillä on eläinklinikka, niin meillä on paljon enemmän varaa ostaa niin kuin kaikkea, joten nyt ei ole sille oikeastaan varaa ostaa melkeinpä mitään. Mä tota, en osta myöskään ruokintalaitteita, koska ei, niin kuin, ei riitä rahaa, mutta näihin me voitaisiin ottaa kyllä nää. Ehkä mä laitan vaan kaksi samanlaista. Mistä nää juo oikeasti vettä? Mä mietin ruokakuppi. Eikö se sitten niin kuin oo vesikuppi erikseen? Mitä testaa muuten? Hei, muuten tällainen. Laitetaan tollanenkin tonne nurkkaan. Mitä muuta mä haluun? Täällä on niin paljon vitsi agility-juttuja ja kaikkea. No ehkä tää on nyt tässä, mutta mut itse asiassa puuttuu itseltäni sänky. Paljon ne aina maksaa liikaa. Mä olisin halunnut tollasen sängyn, kun ne oli ihan sikahienoja, mutta... Ehkä mä otan nyt vaan tällaisen sängyn itselleni. Se on niinku väliaikainen sänky, koska... Meillä ei oo, onks meillä nyt kaikki tai niinku tarpeellinen, mitä me tarvitaan niinku tähän, että me voidaan elää näiden kanssa. Mene tänne. Sitten tota, tässä on silleen, että mä voin niinku viheltää noi tänne. Kattokaa kuin pieni noi on. Siis mä ekan kerran, kun mä menin tänne peliin, ja mä näin kuinka pieni noi on, niin mä niinku järkytyin kuin pieni ne on. Tulkaa sisälle! Eikö se pääse sisään? What? Miksi ne ei pääse sisään? Eikö ne osaa kävellä rappusia vielä? Ne ei osaa kävellä rappusia. Laske fani tähän. Sitten otetaan nosta syliin. Voitko viedä sen kamaan? Mistä me saadaan oikeasti rahaa meidän eläinklinikkaa? Laske pontus tähän. Laske se sinne. Osaako se nyt kävellä sisälle? Sitten tota, nosta syliin. Tule tänne. Sitten... Moi! Kattokaa nyt! Mä en niinku... Miten sä voit olla noin söpö? Mä en tiedä, pitäisikö, jos mä lähden ulos ton koiran kanssa, niin mä voin ottaa myös kissan mukaan, mutta musta tuntuu, että mä en ota kissaa, koska mä en tiedä, saattaako ne niinku, voiko ne vaan niinku karata? Mä en tiedä. Tulkaa sisälle! Sisälle! Moi! Mun pitää ostaa tälle kissalle ja koiralle sit tänne kans joku ovi. Vitsi. Mä haluun nähdä, kun se kissa menee tuolla. Kattokaa niitä. Miten te ootte noin söpöi? Mitä se haistelee? Mä oikeesti, siis... Mä en kestä tätä peliä. Te ootte liian söpöi. Se olisi kiva, että näitä voisi itse ohjaa, mutta niitä ei pysty ohjaamaan. Mutta tota, nää on liian söpöi. Anna pallo. Hei niin, tässä pystyy muuten varmaan... Katsotaanpas nyt, mitä kaikkea. Simstagram-lemmikki. Tässä on muuten tullut tällainen. Mä oon pikkasen jo itse kattonut näitä, mutta siis... Hei vitsi, miksi mä voin... Noin. Tässä voi niinku... Vähän niinku Instagram, mut Simstagram. Niinku mä en kestä. Itse mä oon kaukan. Höh. Mä olisin halunnut olla lähempän, mutta... Otetaan susta sitten koko kuva. Oho.
Noin. Näin. Nyt meni Simstagramiin kuva. Valokuvaustaito saatu. Sai 17 Simstagram-seuraajaa. Eikä. Mitä sä menet tekee, koira? Oo, mitä? Mitä sehän uuskii? Paijaa. Silitä sitä. Pyörällä päästään. Voi sä oot ihan innoissa. Oh my god! I think my game is broken. Oi ei. Et voi olla noin söpö. Tää peli on vähän tota... Tässä on pieni bugi. Anna makupala. Maksaa 5. Täällä! Oi! Oi! Haluakohan meidän kissa makupalaa? En mä halua antaa sille vielä mitään. Nyt me tutustutaan meidän koiraan. Fane on luonteeltaan leikkisä, se tykkää leluista ja haluaa leikkiä kaikella. Kehu? Kehutaan sitä. Ota, tässä on... Ai niin vitsi. Ole ystävällinen 12 kertaa. Siis saadaanko me tehty tää koko juttu? Ole ystävällinen 12 kertaa. Mä oon ollut jo 6 kertaa. Okei. Okay. Katsotaan, tehdäänpä toi nytte. Ystävällinen paijaa. Voi kattokaa. Mä en niinku... Siis kattokaa. Tässä voi leikkiä laser-osoittimella. Sit tällä voi kans leikkiä. Mä voin laittaa tota tän tavaraluetteloon, niin sit se voi leikkiä. Siis kattokaa! En kestä. Milo on ihan sikahulluna, kun meilläkin on tällainen laaserittu. Voi, koirakin haluu leikkiä! Oi ei! Voi ihana, se vaanii myös tolleen. Oikeesti tää siis tää lisäosa on niinku silleen ylisöpöys. Niinku, mä en pysty niinku keskittyä tähän, koska tää on niinku... Kaikki on niin söpöä, mun tekis oikeesti mieli lässyttää koko ajan. Ai niin, oh my god. Täytä kaikki ruokakupit. Hei, annappa niille ruokaa. Anna niille ruokaa. Koska mä en nyt ollenkaan pääse kattoo näiden niinku tarpeita. Missä se koira on? Missä sä nuuskit? Pääseeköhän se tonne sohvaalle? Maksaa 5, että mä täytän nää. Mä mietin, mitä nää juo. Noin, täällä on ruokakupit. Sä menet tota, laittaa lemmikin lelun pois. Ai niin, toi kissa muuten salee. Osaako tää kissa käyttää lootaa heti? Voiko se osaa heti? Lemmikin hoito, nosta syliin. No onpa hoitamista. Kehu sitä. Ui, ui, se katu naamallensa. Ei. Kehu, sä et kehu sitä, kun se just sähisi tolleen. Lemmikin hoito. Et kehu sitä. Nyt se niinku kehuu sitä. Oletko... Juttele. Siis niinku... Milloinkaan toi kissa oppii kiipeileen noissa? Mä niinku niin ootan sitä. Mut hei, kattokaa oikeesti. Tai mä en tiedä, se pitää salee tehdä tuota tietokoneella. Tossa oli toi osta eläinklinikka. Mut siis tietokoneella pystyy adoptoida niinku kissoja ja kai koiria. Mä oon nähnyt, että joku adoptoi... Oi! Oi, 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 oi! Se osas heti! Ei voikohan tässä... Oh! Voiko tässä saada... Oh my god! Voiko tässä saada koirat ja kissat pentui? Oh! Voikohan saada? Mä en tiedä, voiko se olla mahdollista. Voisiko ne saada? En mä tiedä. Koska sitähän tota, yleensä niitä pentuja tulee paljon, ja jos taloudessa voi olla vaan 8, niin mä en tiedä, voisiko muka. En mä tiedä. Kutsu lemmikki syömään. Pontus, kutsu lemmikki syömään. Fani, syömään. No niin, ruoka-aika. Mä en milloinkaan toi kasvaa. Oh my god. Syöks nää niinku samaa ruokaa? Kuunnelkaa. Syö! Syö, pikkunen. Sä oot menossa vessaan. Laser... Mitä? Hupsuttelua, okei. Okay. Hei, mitä muuten? Osta vinkulelu. Mene puistoon. Me käydään puistossa. Tää haluu uimaltaan. Syö! Paijaa sitä. Toi vaan haukkuu.
paijaa, sit ystävällinen. Mä haluun tehdä äkkiä tän. Mä haluun katsoa, miten tota toi juttu tehdään. Ystävällinen, tutustu. Ystävällinen, halaa. Noin, katsotaan. Enää kaksi juttua. Siis mitäkö, saaks mä niinku oikeesti, en mä varmaan tätä saa tehdä kokonaan. 0-4, lemmikki kuiska, eläinten kouluttaminen, ei palkintopiirre, oh my god, tässä on tullut näitä uusia piirteitä. Siis, mä sain nyt tehtyä yhden. Tästä tulee koko ajan näitä lisää. Sitten kun mä oon saanut tehtyä noin kaikki, niin mä saan, että mun Simi on lemmikkikuiskaaja. Kuin cool, koska sit jos mä oon eläinlääkäri, niin sit mä pääsen lemmikkikuiskaajaksi. Oikeesti kattokaa. Pääsen lemmikkikuiskaajaksi, sit mä osaan hoitaa niitä kaikki ja sit mä pelastan kaikki eläimet. Ihanaa. Musta tuntuu siltä, että me voitais nyt lähteä ton koiran kaulos. Mä voisin ottaa myös kissan. Mut tässähän oli silleen, että pikkukoiralle ei saa mun mielestä valjaita vielä laitettua. Ainakaan mun mielestä, mä en oo ihan sata varma. Pyydän makuulle. Hei Fanni. Eiku, missä sanoo sitä Fanniks? Se on Fanni. Fanipala. Tulepas tänne! Pikkukisu! Nyt nukkumaan! Voinko mä niinku pyytää sen, et... Ei se nyt suostunut menee tuohon makuulle. Voi koira, me lähdetään ulos. Mä en tiedä, opetetut komennot seuraa. Eiku niin, mä oon opettanut sille. Lemmikin koulutustaito saatu. Hän voi opettaa koiraa istumaan, puhumaan, noutamaan, kiermään, menemään makulle sekä esitellä lemmikkiä muille. Eikä. Tässä voi opettaa näitä. Pyydä tekemään tarpeet. Meneekö se sitten niinku ulos tai jotain? Voi, mitä sä itket? Pitäisikö meidän käydä ulos? Käydä ulkona siis. Matkustetaan nyt. Jätetään. Oi, se kissa meni sinne nukkumaan. Matkustetaan Käydään täällä aukiolla, koska tuolla on joku koirapuisto. Onko? Koiraystävällinen. Oh my god. Me otetaan nyt vaan Pontus mukaan. Fani saa jäädä kotiin. Mä pystyisin ottamaan myös kissan ulos mukaan, mutta antaa sen nyt olla siellä kotona vähän aikaa. Mutta siis mä en kestä. Mä oon oikeasti tällä hetkellä pikkasen kipeä, mutta mun tekee vielä vaan kuvata tätä. Mun on pakko kuvata. Että oikeasti mä oon vähän kipeä, mutta ei se mitään. Voi painaa. Tuleppa tänne! Osaakohan se mennä näistä? Sitä pitää... Oi, täällä on toinen koira! Oh my god! Se on bulldog. Tai en mä tiedä mikä rotunen se on, mutta... Oh my god. Varovainen esittely. Oi, siellä se on se pikkunen. Tuu tänne! Upaa! Varovainen esä... Eiku hetkone... Ei, kun mitä ystävällisin esittäytyminen. Yleensä kannattaisi mennä niinku eläimätasoa kyykkyyn, mutta okei. Oi, Lotta ja Rousi ovat nyt ystäviä. Oi, sehän oli helppoa. Tutustutaan siihen. Voi, se haluu leikkiä sen kanssa. Uskollinen. Anna iso makupala. Leiki. Oi, mä pystyn leikkiä. Oh my god, se tuli iso koira. Mitä toi haukkuu mulle toi iso? Varovainen esittely, se haukkuu mulle. Oi ei, vai haukkuuko se mun pikku koiralle? Oi, se on väsynyt! Me tultiin koirapuistoon, se on noin väsynyt, että se alkoi heti nukkuu. Mun täytyy en halua herättää sitä. Hei, otetaan siitä Simstagram. Saanko mä... Oi, se vaan nuuskii. No niin, jes, mä voin ottaa nytte tästä voiko tässä nyt liikkua? Liikkuuko tää koko ajan esim. Vasemmalle? En mä tiedä. Mä oon nyt vähän silleen huonossa paikkaa, kun mun kengätkin on tossa, mutta joo, okei. Okay. 25 seuraajaa. Hei, muuten, ole yhden elämän kamu. Okei, joo. Mutta paijaa sitä. Mun rakas pikkunen vaan nukkuu siinä. Mä oon nyt 3-4. Mä tarvii vielä yhden eläimen ystäväksi. Jos tänne tulisi lisää. Kouluta eroon 2 huonosta tavasta. Voi, lemmikin hoito. Talutus ihina. Tälle pystyy niinku laittaa. Toi ei kyllä oo mun koira, joten musta tuntuu, että mä en... Ai niin, oliks mulla koton kylpyamme? Koska siellä ei tainnut, olikohan se kylpyamme?
Mä en nimittäin voi laittaa. Harjaa! Oh my god, harjaa sitä bulldoggia. Mä en tiedä kenen koira se on, mutta mä vaan harjaan sua. Miksi toi on surullinen? Siinä tulee kieli tuolta tolleen, mä en kestä. Siis mä en tiedä minkä rottuna, mä en ole ihan varma, onko toi mopsi vai bulldoggi vai mikä, mut yhdellä bulldogilla tulee sen kieleään silleen tolleen. Hei, mikä hätänä? Hei, mun rakas heräs! Kysy siltä toiselta, mikä hätänä. Pyydä sitä tekee tarpeet. Mikä hätänä? Kaikki vaan haukkuu täällä. Anna sille mukava... Täytä ruokakuppi. Siis se on nälkänen, mutta niinku, mulla vaan menee rahaa, että mä niinku... Voisi sitä kaikki syyä? Mä voin vaan kutsua Pontuksen syömään. Ai se pissas tuohon! Ups! Okei, maassa olevan lätäkön, niin mä en voi siivoa tota. Hei, minne sä meet? Minne sä meet? Tilaa ruokaa, et nyt tilaa. Tai no itseasiassa tuolla on nälkä. Hei, tää pitää varmaan siivoa. Poimi. Tulepa siivoamaan sun koiran jätös. Oh my god. Nops, eikä sä laita... Oi, tavaraluettelo on heitä pois. Ehkä sä heität sen pois. Hei, nyt se mopsi meni syömään. Kutsu Pontus syömään. Voiko Pontus syödä samaan aikaan? Ei. Toi heti lähti tuolta. Mä varmaan vasta... Sytytä tuleen. Mä voin varmaan vasta aikuisena opettaa Pontusta justiinsa tekemään noita juttuja. Mut musta tuntuu se, että me voitais nyt tota... Katsotaan nyt vähän tätä kaupunkia. Eli tässä on tällainen koirapuisto. Onkohan täällä vessa? Tää ei oo. No okei, mä voisin kyllä ehkä tilaa sit täältä kumminkin sen ruuan, koska... Meni just kiinni silloin. Hetkonen, hei täällä on kato joku hihnankaa. Mitä ystävällisin esittäytyminen? Oottakaa! Mä tarvin vielä yhden eläinkaverin. Lemmikin koulutus. Lukeeks tässä muuten että miten niinku... voi esittää sen komennosta. Okei. Okei, sä menet mieluummin sit grillaamaan. Okei. Fine. Hei, tää on täällä koirapuistossa tää grillijuttu. Sale oikeesti nää koirat voi vaan ite lähteä täältä silleen heippaa. Miss Pontus on? Se on täällä. Ei, se leikkii tolla omalla pissalätäköllä. Kuiruli. Koirat voivat sulattaa katsella Simin kuin Simin sydämen. Hei. Läksytä... Meidän pitää ehkä läksyttää kouluttaa huonosta tavasta eroon, mutta en mä tiedä, onko toi huono tapa. Meidän täytyy pestä toi, koska toi alkaa muuten haisee. Noni. Soo, noin ei saa tehdä. Ei saa tehdä. Oppi olemaan leikkimättä. Läksytä. Mä katsoin, että silläkin lässytä. Okei, joo. Mä menen nyt syömään, jatkamaan. Hei, mene nyt jatkaa niitä. Sä maksoit niistä. Mutta mä en tiedä, mun täytyisi nyt jotenkin kerää rahaa, koska mä haluaisin eläinklinikan kummiskin. Mutta täältä pystyy, hei hetkone, kaiva. Tehdäänpäs näitä. Vähän rahaa täältä itsellemme, sit kun sä oot syönyt. Toivottavasti sä nyt teet sen sun ruoan loppuun ja sä kans niinku syöt sen. Oi, siellä se on! Mä en kestä oikeasti. Ei siellä ole ruokaa. Mikä rotunen toi on? Oh my god. Hei, nyt sä et niinku ite syö, vaan sä vaan jätät sun ruuat sinne. Mä laitan näitä tavaroille, että kukaan muu ei syö niitä. Ota annas ton kaiken jälkeen. No niin, aikakapseli, okei. Okay. Nice. Nyt lagaa. Avaa se aikakapseli. Mä en tiedä, välillä se on huono, että avaa se, mutta välillä se on hyvä. Mutta no, avaa se. Mitä sieltä löytyy? Taas kapseli. Avaa. Mä olisin tässä 75, kun tää myy niinku 140. Eikö niin, siinä on 2. Taas vai? Eiku, mitä sä sait? Joo, 3 kapselia. Sit kun sä oot syönyt, niin ei aseteta maailmaa, vaan avataan ne. Gunk. Avaa ja avaa. 25 vaan. Ei ole hirveen vörttiä kyllä. No, 75. Se on ihan hyvä. Sit avataan vielä toi viimeinen tosta noin. Voinkohan näille eläimille antaa niinku tällaista ruokaa? Jos mä laitan lattialle tollasen, niin syöks se eläin sen? 50, okei, olisi pitänyt vaan myydä ne erikseen, mutta
Virheistä oppii. Mee kaivaa. Tämä on ihan sairaan hienon näköinen. Kattokaa, tuolla on joku tollanen lato tai joku tollanen vesiputouksia. Tässä on, toi on se koirapatsas, ei kun kissapatsas. Koira ja kissapatsas. Täällä on vaan joku kissa vetelee täällä hattu pääs pomppii, eikä. Voi vitsi. Tällä vaan kissa nukkuu pöydällä. Oh my god, tää on liian söpöä. Tää on liian söpöä, mä en niinku pysty tähän. Kalkkikivi, näytä fossiili. 15, no huimat rahat tästä näin. Mun mielestä se maksaa se eläinklinikka vaan joku 200, mutta ei me voida oikein sit niinku, miten me saadaan kaikki välineet sinne ja tälleen, koska jos mä ostan sellaisen tyhjän. Pitää katsoa tästä. Myydään tääkin, mä en tarvii mitään tollaista. Nyt on tulossa ilta ja mun koira on luultavasti siellä. Voi vitsi, mitä ystävällisin esittäytyminen. Katsotaan, onks Pontus? Pontus on jo vielä tuolla puistossa. Mitä se tekee täällä edes? Mä voisin ehkä viheltää se mun luo. Koska se osaa tulla mun luo. Mä sanois mä sille, missä se kissa nyt on? Täällä on niin paljon näitä kissoja. Siis noi voi oikeesti hyppää tonne. Pääseekö toi tonne ihan ylös? Oi että. Mä en kestä. Te ootte liian söpöi. Laitan toi ystävällinen esittely. Missä mun koira? Sieltä se vaan tulee. Ihan kun se niinku noin kaukaa tietää se, että joo, mun omistaja on tuolla. Moi. Mä en saisi lässyttää. No niin, ole yhden eläimen kamu. Mä haluan olla mun oman lemmikin kamu. Se tulee tänne varmaan. Meipä istuu tohon. Mä oon kuvannut jo puoli tuntia. Miksi tää aika menee näin nopee? En mä halua lopettaa. Tuletko sinä? Eiku hetkonen, se ei sale osaa tulla nyt rappusi. Eiku ei siinä ole rappusi. Lalala, sieltä se tulee. Täällä on muuten puluja. Miksi tää on vihane? En mä haluu jutella vihasen. Jahtaa, säikytä, jahtaa. Mä en olisi halunnut ruokkia niitä. Paija. Älä itkee, pikkunen. Opetetut komennot seuraa. Pystyy meinko opettaa sitä lisää tolleen. Hei, hyviä ystäviä. Ei ku kamu. Ihan niinku kamu. Sopivalle, okei. Okay. Se pitää varmaan kysyä silleen. Hellittele. Mitä? Anna nuolla naamaa. Lisää. Lemmikin hoito. Ystävällinen. Anna nuolla naamaa. Mä haluan nähdä miltä se näyttää. Pitäisikö meidän käydä kotona? Saat nuolla mun naamaa. Okei. Pyydät tekemään tarpeet. Hei, tee vielä tarpeet, niin sitten mennään kotiin, koska mä haluan katsoa, mitä meidän kisu tekee siellä. Tekeeköhän tää vielä tota... Hei, ryhtykää kamoiksi. Se oli nopeeta. On tulossa kamuja. Kouluta eroon. Hei, mä oon nyt kouluttanut yhdestä huonosta tavasta. Keskustella älykkäästi. Vai oleksin Joo. Voi se kattoo mun koira. Älykkäitä eläimiä on helppo kouluttaa, sillä ne oppivat nopeasti. Opetetut komennot seuraa. Mitä se tekee sit niinku laittaa, että se seuraa? Mennään tota... Oho. Mennään kotiin. Apua. Miten mä teen sen? Lemmikin hoito. Lähetä kotiin. Oota. Ensin lähetä sun lemmikki kotiin. Ja sitten menet itse kotiin. Nytten otetaan Pontus syliin. Oota. Nosta syliin. Älä vielä kissalle me sanoa mitään. Missä se kissa on näes? Voi se on täällä. Se leikki lellulla. No niin, ota Pontus syliin ja sit nostetaan se tänne. Onkohan tää tehnyt mitään tuhoja täällä? Ainakaan ei näytä siltä. Laita tavaraluetteloon. Mitenköhän toi kissa saa käyttää tota lootaa? Koska ei mitään hajuu. Hei, meillä ei ole kylpyammetta, koska me ei voida nyt pestä meidän lemmikkejä, jos meillä ei ole kylpyammetta. Joten meidän on pakko tehdä pieni muutos tänne. Vessanpöttö tohon, toi menee tonne. Meidän täytyy nimittäin pestä Pontus, koska se oli tota... kierimässä siellä sen omassa pissassa. Tohon noin. Nyt on hyvä.
Ai niin, muuten arvatkaa mitä, että eikö kissaa muka voi kylvettää? Vai onko se vaan niinku likane? Hei, se menee itse käyttää lootaa. Osaako se kaivaa siihen? Okei, se ei kaiva. Katsotaan kaivaako se, niin kuin, että peittääkö se sen pissan. Jotkut ei tee sitä. Mä voin varmaan opettaa silleen, että jos se ei sitä tee. Toivottavasti se ei niin kuin, potki hiakkoa joka paikkaa. Jyy. Onko tätä kehuu? Kehu sitä. Sä et kyllä ehdi. Siivaa hiakkalaatikko. Tää on varmaan ihan sairaansöpöä. Älkää olko noin söpöi. Mä haluan vielä vähän aikaa kuvaa. Mä en halua lopettaa tätä videoa vielä, joten mä toivon, että teitä ei haittaa, että tästä tulee vähän pitempi video, mutta mä veikkaan, että teitä ei haittaa. Mitä sä kissa teet? Mitä teet? Moi, onko se nyt valmis? Sit sä vaan jätät sen tolleen, okei. Okay. Kyllä se, että se olisi jotenkin kuivannut sen, mutta eipä niillä ole niin väliä. Sit siivot sen, sit viet sen roskiin, sit sä tuut siivot tämän lätäkön. Sitten sulla on itselläsi vessaa, että käytä sitä. Itse käydä vaahtokylvyssä. Mä en tiedä, haluaisin ehkä ostaa sen tontin jo nytten, mutta mä en tiedä, olisiko niinku... Vitsi, kun meidän tää talokin on niin iso. Jos mä niinku kokonaan, mä voisin tehdä ensi jaksossa. Joo, kertokaa, onks hyvä idea. Ensi jaksossa mä puran tän koko talon, koska näillä on ihan sikaiso talo. Mä en tarvii näin isoa taloa. Ja laitan sinne vaan perusjutut, ja sitten mä teen sen eläinlääkärin. Voitais tyyli asua siellä eläinlääkärissä. En mä tiedä, voikohan siellä asua silleen. Pitää nyt katsoa. Mä haluan vielä katsoa jotenkin muiden videoita niinku eläinlääkäristä. Niinku, et katsotaan, et onks ne niinku ottanut jonkun valmiin ton. Mut se maksaa ihan sikaan, mut en mä tiedä. Vai onks ne niinku tehnyt oman. Vähän niinku se mun vaateyritys silloin joskus miljoona vuotta sitten, mutta nää vaan leikkii täällä. Pitäisikö mun pyydä makuulle? Pyydetään, että meidän Pontus menee tonne. Pyydetään, että Fani menee tonne. Ja sitten me mennään itse tänne yläkertaan nukkumaan meidän hienon sänkyyn. Noin. Sitten kun tää nyt tulis tää, että sä et nyt voi olla leikkisä, kun sä ihan kohta nukahdat pystyyn. Äkkiä. Pyydän ne. Tänne näin. Nukkumaan. Noniin, hyvä. Nukkumaan. Noniin, heippa. Voi, se meni heti nukkuun. Kattokaa, kuinka iso peti tuolla koiralla on niin kuin tähän alkuun. Hei! Apua! Mitä se tekee? Hei! Miks sä et nuku pedissä, kisu? Kehrääks se? Hei, sä et voi olla noin söpö. Siellä se doge on hereillä. Onkohan sillä vessahätä? Hetkonen. Yhden jutun mä oon unohtanut. Vitsi, kun täällä on niin paljon asioita tullut. Mun pitäisi löytää se lehti. Tämä. Noin. Koska se koira voi mun mielestä käydä tässä sit vessassa. Mä en tiedä, tajuuko se sitä. Kyllä se ehkä tajuu. No, saa nähdä. Eiku itse asiassa, kun mä äsken kysyin, että olisiko se hyvä idea, niin itse asiassa mä luultavasti teen sen idean kummiskin, koska mä luultavasti kuvailen näitä videoita jo etukäteen niin kuin tosi paljon, koska mun tekee mieli vaan pelata tätä. Ja tälleen, koska mä oon kuvannut nyt niin kuin silleen, että seuraava video, mikä mä julkaisen, niin se on vasta tavaroiden esittely. Sitten tulee tää, ja mä oon luultavasti pelannut tätä jo eteenpäin sen jälkeen myös, koska mä haluan pelaa tätä, koska tää on niinku... paras ikinä oikeesti, mutta joo, musta tuntuu, että me lopetaan tää video tähän, toivottavasti tykkäsitte, pistäkää peukut ylös, jos mä sit ensi jaksossa jo ehittäis aloittaa se meidän eläinklinikka, koska niin kun se on parasta, tää hetkinen, mä haluun itseasiassa testaa yhtä juttua. Okei, joo, ei. Se pitää itse tässä yritys. Mä voisin testannut, että olisiko tässä ollut mahdollista silleen, tiettekö te niin kuin, mennä niin kuin mukaan töihin, kun sä oot eläinlääkäri, mutta se on se, että sun täytyy sit olla yrittäjä ja tälleen. Mutta hei, musta tuntuu siltä, että me lopetaan tää video tähän. Heittäkää peukut ylös, niin seuraava osa tulee mahdollisimman pian. Ja mä näen ensi videossa. Toivottavasti tykkäsitte. Moi moi!